Moikka! Olen Monikka Siveksistä ja tänään on semmonen pieni story time, jossa mä haluan kertoa sitten ihmiskaupan uhrin pelastamisesta. Ja aluksi mä ajattelin, että mä teen tämän videon sitten vaan pelkästään itselle, mutta mulla on sanottu, että hei Monikka, sä voisit jakaa tätä kokemusta sitten muidenkin kanssa, koska ehkä joku HR osa sitten jatkossakin kiinnittää tämmöisiin asioihin huomiota. Ja koska tää on pieni tämmönen story time, niin mulla on tässä sitten kahvit tämmöisessä termosmukissa mukana. Ja käyn nappaamassa myöskään itselle teetä tai kahvia ja tätä voit sitten vaikka kuunnella, kun olet vaikka lenkillä tai tätä storya. Mutta tänään mä haluan puhua siitä, että miten mä pelastin sitten ihmiskaupan uhrin tässä Suomessa. Ja näin yllättävä kuin sekä on, niin se ihmisen pelastaminen käytännössä oli ihmisen oma asia, koska niin yllättävä kuin se myöskään ei ole, niin poliisi ei voinut sitten puuttua tähän asiaan. Mutta tämä itse asiassa tapahtui 2 vuotta sitten, 17. joulukuuta. Uskalsin ensimmäistä, tai oikeastaan vähän enemmän isommalle yleisölle uskalsin puhua ensimmäistä kertaa vuosi sitten tästä tapahtumasta. Ja sitten pienempi rinki niin sanotusti tiesi tästä asiasta sitten heti tämän tapahtumapäivän aikana. Nämä, jotka mua tuntevat, niin nämä tietävät kyllä, että rohkeudesta mun kohdalla ei ole puutetta, mutta tämä ehkä on semmoinen tarina, joka jopa järkytti vähäsen minua. Ja mä olin sitten, silloin kun tämä tilanne oli käsillä, niin mä olin aika rohkea, mutta ehkä sen jälkeen vähän miettin, että mitä oikeastaan tässä tilanteessa nyt tapahtui. Ja nyt tästä voin puhua. Eli aloitetaan siitä, että miten tämä kaikki meni ja mikä on sen lopputulos sitten tällä storilla. Eli kuten jo sanoin, niin se tapahtui 17. päivä joulukuuta illalla. Ja kyseessä oli perjantaipäivä. Ja mä olin itse asiassa oikeastaan, jos ollaan rehellisiä, mä olin saanut jo pari päivää aiemmin saanut tämmöisen sähköpostiviestin sitten yrityksen rekrytilille, että please help me, I need job, I have 2 children. Kaikki, jotka tietävät, eli jotka työskentelevät sitten HR-puolella maahanmuuttajien kanssa, niin tietävät, että tämmöisiä viestejä itse asiassa tulee tosi paljon. Eli auta mua ja mä tarvitsen töitä. Eli tämä oli käytännössä kyseisen viestin sisältö. Ja koska siellä ei ollut mitään CV:tä ja me yleensä saatan näitä aika paljon, tämän kaltaisia viestejä, valitettavasti maailmaa mä en voi pelastaa, niin siinä kohtaa sitten tämä viesti jäi multa huomioimatta. Mutta sen verran mä tajusin, eli mulle jäi mieleen nimi, mulle jäi mieleen viestin sisältö, että tämä jotenkin kyllä kosketti, mutta koska kysymyksessä oli sit vaan, että auta mua, niin sitten mä laitoin tämän viestin tavallaan ikään kuin sivulle, koska mulla oli siellä muitakin vaihtoehtoja. Ja joulun alla yleensä me emme enää tarvitse sitten työvoimaa. Eli näin lähellä joulua. Emme yleensä palkkaa työvoimaa joulukuussa enää, mikäli sitten ei ole semmoista syytä. Ja siinä perjantai-illalla mulle kilahti mun Facebookin kyseiseltä henkilöltä viesti, jossa sitten hän etsi töitä. Kyseessä oli perjantai-ilta ja yleensä mä en vastaa näihin perjantai-viesteihin, koska silloin on mun vapaa-aika, eli mun viikonloppu alkaa. Mutta mä olin just äsken eronnut. Perjantaina ei ollut mitään tekemistä, eli olin siinä perjantaina mä lähtin vielä koiran kanssa lenkille ja sivutti myöskään ikään kuin tämän viestin. Eli mä näin ja jotain mä hänelle vastasin, mutta
mä en oikeastaan ollut valmis siihen, että mä menen sinne syvempään keskusteluun kyseisen henkilön kanssa. Taisin pyytää kai, että laita CV tulemaan sitten tämmöisen rekrytilille. Ja sen enempää oikeastaan ihmeellistä en vastannut kyseiselle henkilölle. Mä kävin koiran kanssa lenkillä, eli tunnin lenkki oli, ja kuulokkeista sitten mä kuulin koko ajan, että ainakin sen lenkin aikana mulle tuli sitten näitä viestejä useita. Eli ainakin 7 viestiä tuli sen lenkin aikana, ja sitten kun mä tulin kotiin, mä istuin keittiön pöytän äärellä ja katsoin näitä viestejä, ja mä jäin juttelemaan sitten kyseisen henkilön kanssa, koska hän oli laittanut niin useita viestejä, ja sitten musta tuntui, että jotain mulla täytyy tähän vastata. Eli siellä oli käytännössä että pyytän sua auttamaan, auta mua löytämään töitä, mulla on pienet lapset, mulla pitää ruokkia heitä ja mä haluan vaihtaa ikään kuin työnantaja. Ja sinne oli kyllä kirjoitettu, että heti kun hän löytää uuden työnantajan, niin hän jättää vanhan työnantajan. Mä en kauheasti kiinnittänyt siihen huomiota, koska näitä viestejä tuli jatkuvasti koko ajan sitten mun siihen Messengeriin, oli perjantai-ilta, mä ajattelin, että okei, että jotta mä saisin hänet tavalla pois siitä viestittelusta ja perjantai-rauhan ikään kuin itselle, mä ajattelin, että okei, mä pyytän hänet sitten työhaastatteluun. Pyysin hänet, että voisitko sä tulla työhaastatteluun sitten tiistaina. No sitten hän sanoi mulle näin, että itse asiassa ennen sitä hän oli laittanut vielä oleskelulupakortin mulle, jossa hänellä oli myönnetty työlupa. Ja pari vuotta sitten meillä oli iso työvoimapula ja täältä Suomesta oikeastaan ei löytynyt sitten työntekijöitä. Ja mun mielenkiinto heräsi siihen kohtaan, kun hänellä oli valmis viisumi. Se oli ensimmäinen asia, mihin kiinnitin huomiota tai mielenkiinto ehkä heräsi. Ja sitten mä ajattelen, että okei, että mä saan hänet pois ikään kuin siitä viestittelusta. Ja pyysin hänet, että voisiko hän sitten tulla tiistaina meille työhaastatteluun. Että katsotaan, että jos me vaikka vuoden alusta sitten tarvitaan taas, niin hän olisi sitten jo haastatteltu ja valmiina. Ja sitten kun hän laittoi mulle viestin, että ei, että hän tarvitsee ensin työpaikan, että hän ei voi tulla käytännössä työhaastatteluun, koska hän ei voi kulkea ilman perhettä. Ja hän oli kotoisin semmoisesta maasta, jossa on vapaus kulkea, jossa ei ole semmoista tilannetta, että ei voi kulkea vapaasti. Siihen mä kiinnitin ensimmäistä kertaa huomiota ja sitten mä aloin kysymään vähän enemmän, että mitä sä tarkoittat, että sä et voi kulkea ilman sun perhettä. Niin hän sanoi, että joo, että Suomessa hän on kulkenut kauppakeskuksissa, hänellä on aina perhe mukana. Ja sitten me jäätiin vähän, mun tavallaan mielenkiinto heräsi ja ehkä tämmöiset tuntosarvet olivat herkillä, että nyt ei ole kaikki oikein. Ja mä aloin kyselemään vähän sen enemmän. No sitten kävi ilmi, että hän ei ollut saanut rahaa. Hän oli tehnyt palkattomasti töitä. Hän oli semmoisessa perheessä, jossa naiset ei voi kulkea tavallaan ilman perhettä. Ja kaikki näitä asioita sitten, kun mä laskin yhteen, niin tää tuntui vähän outommalta ja mä ajattelin, että mä kysyn nyt vähän sitten lisää. Ja sitten kun mä aloin kysymään lisää, niin kävi ilmi, että kysymys, kun hänellä on 2 lasta sitten hänen omassa kotimaassa, ja hän oli kulkeutunut sitten kyseisen perheen kanssa tänne Suomen ja oli kotinhoitajana kyseisessä perheessä. Mutta ongelmaksi oli hänen tapauksessa muodostunut tämä, että lapset olivat kotimaassa ja hän ei voinut lähettää heille rahaa. Ja se raha oli se isoin ongelma kyseisessä tilanteessa. Ja siksi hän oli sitten etsimässä uutta paikkaa, mihin hän voisi sitten vaihtaa. Ja mä kerroin vähän myöhemmin, että miten hän sitten päättyi tavallaan myöskään minuun. No siinä kohtaa, kun mä sain nämä info käsin ja sitten
siinä sen viestittelyn aikana kävi ilmi, että hän oli, me puhuttiin 8-9 maissa illalla. Hän myöskään laittoi semmoisen viestin, että hän pelkää, että hänen wifi katkaistaan. Hänellä ei ollut rahaa, hänellä ei ollut puhelinta käytössä ja hän kommunikoi pelkästään sitten wifin kautta. Ja kun mä kuuntelin, että hän vielä 8-9 maissa tekee töitä ja hän sanoi, että hän tekee kaikki päivät töitä. Että hänellä ei ole semmoisia lepopäiviä. Hän tekee aamusta, kun perhe herää. Hän herää sitten perheen kanssa ja sitten hän tekee illalla töitä. Ymmärsin, että siellä keskellä päivä saattoi olla jotain vapaata. Sitten mulla alkoi tulla vähän outo olo, että nyt ei ole kaikki oikein. Että kello 8-9 maissa. Että mä oon itse ollut myöskään Suomessa lastenhoitaja. Mutta semmoista, että mä tekisin aamusta iltaan ilman omaa vapaa-tahtoa ei olisi olemassa. Hän sitten kävi siivomassa keittiötä ja sitten hän sanoi myöskään sen, että hän pelkää, että koko ajan häneltä katkaista wifi. Ja siinäkin mulla tuli semmoinen, että onko hänellä, että kontrolloitanko tavallaan hänet. Ja mä mietin sitten, että mitä mä teen, niin mitä tavalla tässä tilanteessa pitäisi tehdä, koska tämä tuntui tosi outolta, että tämä on hölmösoitto sitten johonkin poliisille ja sanoi, että hei, että mä pelkään, että ihmiskaupan uhria ja tämmöisiä. Mutta sitten mä ajattelin, että jos mä en soita, ne, jotka mua tuntee, tietävät, että mä ryhtyn sitten toimen. Ja se ei kuulu mun luonteeseen, että tavallaan, että mä jätän tekemättä näitä asioita. Ja mä sitten soitin 112. No sieltä 112 sanottiin, että käytännössä, että me ei auteta sua. Että tämä ei kuulu tavallaan siihen meidän tehtävään. Löysin netistä semmoisen järjestelmän, joka auttoi sitten ihmiskaupan uhreja. Ja siellä oli päivystävä numero 24H. Ja mä soitin sitten sinne ja mä sanoin, että mulla saattaa olla tosi hölmö havainto, mutta musta tuntuu, että mulla on nyt semmoinen keissi kädessä, että täällä on ihmiskaupan uhri että hänet pitäisi ikään kuin auttaa. Ja järjestelmästä sanottiin, että soita 112. Ja sieltä sitten kun mä sanoin, että hei, että mä oon soittanut sinne, mä en ole saanut tavallaan apua sieltä. Sitten mulle etsittiin joku pomo, sieltä ei osattu mua tasan tarkkaan neuvoa myöskään. Ja sitten soitettiin tavallaan sen järjestelmän johonkin korkeammalle taholle. Ja sitten kyseinen henkilö otti minun yhteyttä. Ja mä kerroin hänelle tilanteen, että 112 ei auttanut mua, että tavallaan mitä mun pitää tehdä. Niin hän sitten soitti itse sille poliisille, otti mun yhteystietot, soitti poliisille ja sieltä sitten vähän myöhemmin otettiin minun yhteyttä. Mutta niin kauan kuin tätä asiaa sitten siellä taustalla selvitettiin, niin mä jatkoin keskustelua sitten kyseisen tytön kanssa ja mä sanoin, että pystytkö sä ikään kuin pakenemaan. Sitten kävi ilmi, että hänellä ei ole passia. Eli tämä passi on kyseisen perheen hallussa. Hänellä ei ole rahaa, hänellä ei ole puhelinta. Ja nämä asiat kaikki selvitettiin sitten kyseisen keskustelun aikana. Eli puhuin aina sitten Facebookista ja sitten sijainti tuli myöskään, että hän ei tiennyt, missä hän tavallaan sijaitsee. Mikä on hänen sijainti, mikä on kaupunki, mikä on katu, missä hän asuu. Kun hänellä oli wifi käytössä, niin sitten mä lisäsin hänet oman WhatsAppiin ja sitä kautta sitten tavallaan jaettiin tätä sijaintia. Eli me saatiin sitten sijainti käyttöön WhatsAppin kautta. Mä tiesin sitten, missä on tavallaan se osoite ja mä sanoin, että voisiko hän soittaa poliisille. Hän sanoi, että ei, että hän ei soita poliisille. Sitten mä kysyin, että voisinko minä soittaa poliisille, vaikka mä olin jo soittanut. Mä en hänelle sanonut sitä. Ja hän sanoi, että kielsi, että ei, että en voi soittaa poliisille. Että hänelle tämä tavallaan ikään kuin ei sopi. No, ja sitten mä kuitenkin kannustin, että tämä tuntui vähän sen
epäilyttävältä. Mä kannustin, että soita poliisille, mutta hän ei sitä halunnut. Ja sitten mä ymmärsin, että koska hän ei sitä halua, ja sitten hän itse asiassa kävi semmoisen asian esille, että mitä jos hän yöllä pakenisi kyseisestä asunnosta. Mä sanon suoraan, että mä en uskonut tähän, että tämä tulee onnistumaan. Mutta kuitenkin varmuuden vuoksi sit mä annoin hänelle neuvon, että kun mä olin kuitenkin taustalla puhunut jo poliisin ja auttamisjärjestelmän kanssa, niin mä sanoin, että voisiko hän pikkuhiljaa alkaa pakkamaan tavaroita. Varmuuden vuoksi, että jos poliisi tulee tai muuta, niin hänellä on kaikki tavarat valmiiksi. Sitten laittoi mulle kuvia, mitä hän oli pakannut tavaraa, kyseiseltä perheeltä, hiljaa siellä. Ja sitten yhtäkkiä hän lähettää mulle omasta passista kopion. Mä sanoin, että sitten mun tuli vähän pieni epäilys, että puhutko sä totta? Miten sä oot saanut kyseisen passin haltuun? Sitten mä kysyin näitä kysymyksiä ja kävi ilmi, että hän oli tiennyt, missä hänen passi on. Eli se oli sen perheen laukussa ja hän oli varastanut sitten sen oman passin sieltä takaisin. Mä ajattelin, että okei. Mulla oli tämmönen koko ajan taustalla myöskään semmonen pieni epäilys, että vetätetäänkö mua. Mutta mä ajattelin, että okei, että katsotaan mikä on tilanne. No siinä 10-11 maissa sitten poliisi soitti mulle. Mä laitoin koko viestiketjun sitten heille kopiona, että he voisivat selvittää. Ja mä olin itse asiassa siinä uskossa, että poliisi menee sitten pelastamaan kyseisen tytön kyseisestä asunnosta. Mutta siinä keskustelussa myöskään, mitä me kävi ilmi, että missä perheessä hän asuu, ketkä on kyseiset henkilöt. Poliisille sitten siinä kohtaa, mä vielä uskoin siihen meidän oikeussysteemin, että poliisi menee ja pelastaa sitten hänet. Lopputulos, mikä meidän keskustelusta oli se, että tyttö oli pakannut tavarat, hän oli saanut sen passin valmiiksi. Meillä oli pakosuunnitelma sitten siihen tilanteeseen, jos hän pääsee pakenemaan. Hänen yksi isoin pelko oli se, että hänellä ei ole rahaa. Mä sanoin hänelle, että tiedätkö mitä, että älä välitä. Sen jälkeen älä välitä siitä rahasta, koska sä tulet tienaamaan sen rahan takaisin. Eli mä tiesin mitä hänellä on velkaa, mä tiedän sitten Suomen lainsäädännön, mä tiedän miten Suomessa voi tienata ja mä sanoin hänelle, että älä nyt mieti rahaa. Raha on ehkä pienin asia, mitä tällä hetkellä mietitään. Että tärkeintä on se, että me saatan sut turvaa, että kyllä me sen rahan saatan jostain. Sitten me tehtiin tämmöinen suunnitelma, että jos hän pääsee yöllä pakenemaan, niin hän kävelee tai oikeastaan juoksee näin pitkälle kuin pääsee. Ja sitten mä sanoin, että älä välitä myöskään siitä, että sulla ei ole puhelinta, että Suomessa autetaan kyllä. Ja mä sanoin hänelle, että sä menet niin pitkälle kuin pystyt. Eli näin kauas kuin pystyt. Eli ensimmäinen asia, löydät bensa-asemaan, kaupaan, jonkun tämmöisen talon, jossa sitten tavallaan ikään kuin tapahtuu toiminta. Että sit sä soitat mulle, pyytät, mä annoin hänelle mun puhelinnumeron ja sit me sovittiin, että sä soitat mulle. Eli tämmönen pakosuunnitelma meillä oli tehty ja sitten me mentiin tavallaan lopetettiin kyseinen keskustelu, eli kaikki oli valmiiksi mietitty ja poliisille oli sijainti ilmoitettu, henkilöt ilmoitettu, eli kaikki tämmöiset tiedot mä olin penkonut, antanut eteenpäin ja mä olin kyllä siinä uskossa, että yöllä sitä pakenemista ei tapahtu. Ja me sitten sovittiin, että heti kun hän pääsee pakenemaan, että soittaa mulle, niin mä menen sitten pelastamaan. Tämä oli suunnitelma. Yöllä kun mä menin nukkumaan, mä olin aivan varma, että sitä kyseistä puhelinsoittoa mulle ei ole tulossa. Mä en ole pelastamaan yhtään ketään ja poliisi on saanut hänet haltuun. Eli tämmöisillä ajatuksilla mä menin nukkumaan.
Tietysti tuliko nukkumisesta yhtään mitään? Ei. Mä olin aivan varma, että joo, tähän se jää. Mutta sitten mitä yöllä tapahtui oli se, että mä olin hektisessä unessa, totta kai varmuuden vuoksi. Mä pelkäsin, että mitä jos kaikki toteutuikin. Hän soittaa ja mä en kuule. Ja sit mä olin tämmöisessä tosi herkässä unessa ja yöllä silloin tällöin taas katoin sitä puhelinta ja tää oli hauska, että tämä tyttö oli herellä. Koska tämä tyttö oli myöskin fiksu, eli hän antoi koko ajan mulle tavallaan ikään kuin hiljaisia ilmoituksia siitä, että hän ei nuku. Eli hän kävi sitten tykkäämässä meidän Facebook-sivusta, eli yrityksen Facebook-sivuista. Sitten hän kävi laittamassa kuvin tykkäyksiä silloin tällöin. Eli siitä mä tiesin, että okei, että ehkä sitten kuitenkin tulee tämmönen retki mulla. Että hän ei nuku. Ja sitten aamulla 4.40 mä sain viestin Facebookiin tai siihen Messengeriin, että hän on ulkona talon edessä ja hän pääsi pakenemaan. Mä olin vähän, että ups, että miten niin. Sitten me sovittiin, että nyt ensimmäinen asia, mitä hän tekee, että hän ei jää odottamaan talon eteen, vaan pakene näin nopeasti kuin pystyy. Ja 4.40 aamulla oli mulle selvä, että nyt tulee tämmönen pelastuskeikka. Oliko siinä sitten 5.50, jotain tämmöstä siinä viitemaissa mä sain sitten puhelinsoiton. Eli hän oli kävellyt aika pitkälle ja sitten ensimmäinen ihminen, jota hän näki aamulla 5-6 maissa siellä, niin hän oli sitten pyytänyt puhelinta ja sitten me puhuttiin tavallaan, hän soitti mulle ja sitten sen puhelinen omistajalle palautettiin toi puhelin ja sitten mä kysyin, että mikä on osoite. Ja mä sain osoitteen, jossa kyseinen tyttö sitten mua odotti. Eli me sovittiin, että hän odottaa siellä siinä osoitteessa. Ja mä soitin taas 112, eli hetken mä mietin, että mitä mä tässä teen. Että tää on ihan hullu. Mulla kestää tunnin matka ennen kuin mä pääsen sitä tyttöä hakemaan. Se oli talvi, kylmä. Ja mä epäilin, että jos hän ei ole päässyt ulos, niin että onko mitkä vaatteet, kaikki tämmöiset. Sitten mä ajattelin, että nyt mä soitan 112 ja he lähtevät sitten hakemaan, koska poliisi on yleensä 10 minuutin päästä jostain tilanteesta. Odottako hän nyt sitten, että poliisi voi mennä hakemaan, mä annan osoitteen. 112 sanoi mulle, että ei, voitko sä itse mennä hakemaan? Ne ei koske kyseistä tyttöä. What? Mä olin, että pitää, että mulla on itsellä tässä lapsi kotona. Mä jätän hänet yksin kotiin. Tietysti lapsi oli sen verran iso, että voi jättää. Mulla on tunnin matka ja poliisi sanoi mulle, että ei, ne ei mene hakemaan sitä. Mä olin silleen, että okei, mä en voi päästä enemmän, niin laitan sitten auton käyntiin ja ei ollut muita vaihtoehtoja, kun menin sitten. Mutta siinä kohtaa sanon suoraan, että mun stressitila oli jo näin korkealla, että koko sen matkan, mitä mä sitten ajoin tytön luokse, niin mä tiesin sen, että auto pitää olla tulikuuma. Eli siinä mielessä, että mulla oli kaikki lämmitykset päällä, koska se, että hän odottaa mua suurin piirtein tunnin verran, niin jossain, mä en edes tiennyt, mikä se, tavallaan mä tiesin, että missä se sijainti on, mutta että missä katu, mikä siellä on lähellä, mä en tiennyt tätä, että missä tilanteessa hän on, niin se oli mulle selvää, että auto nyt sitten lämmitetään niin kuumaksi, että hän on varmasti kylmissään. Ja sitten toinen, mikä nosti mun stressitaso kovasti, oli se, että kävivät sitten päässä kaikenlaiset uhkakuvat. Mitä jos perhe huomasi, että hän lähti? Mitä jos ne menivät sitten
ajamaan hänet takaa. Missä tilanteessa se on? Et mitä jos perhe on lähtenyt hänet etsimään? Mitä jos perhe on löytänyt hänet? Eli kaikki tämmöiset elokuvan tämmöiset jännityskohtaukset kävivät sen ajan aikana sitten mielessä. Ja sitten myöskään, että onks mua vähän sen vetätetty? Onks mä tyhmä, joka nyt menee pelastamaan ja siellä onkin sitten joku armeija vastassa sitten, että laitaks mä itsensä uhriksi johonkin tai tämmöisen tilanteeseen, jossa en halua olla. Ja onko sitten tyttö yksin vai on kaksin tai muuta, niin tää oli ihan semmoiset päässä kävivät kaikki tämmönen tilanne kävi läpi ja mun helpotus oli iso, kun mä lähtin siihen osoitteeseen ja sitten mä päätin, että okei, että jos siellä on enemmän porukka majan ohi, ikään kuin kuka tahansa asukas siellä, käyttäytyn, että ei kuulu mulle, että koska mulla oli kuitenkin lapsi kotona ja joutuin siitäkin olemaan vastuussa. No sitten kun mä menin siihen osoitteeseen, niin stressitaso siinä mielessä laski, että hän oli yksin. Ja tyttö oli siinä mielessä fiksu, että hän oli laittanut kuvan itsestään, miltä hän näyttää. Ja silloin mä näin, että hänellä ei ole mitään talvivaatteet itse asiassa päällä. Ja hän oli odottanut siellä osoitteessa tunnin verran mua. No sitten silloin kun mä soitin 112 kotoa, että voitteko mennä hakemaan, niin ja he sanoivat mulle, että ei, he eivät mene hakemaan, mutta he sanoivat mulle sitten semmoisen asian, että kun sä oot hakenut sen tytön, niin tulee sitten poliisiasemalle. Ja poliisiasema, se oli jo sitten, oltiin lauantain puolella. Ja kun mä hain tytön, niin sitten me mentiin siihen paikalliseen tai siihen poliisiasemalle, mihin mut oli ohjattu. Ja iso parkkipaikka. Ja mistä mennään tuohon poliisiasemalle sisään? Aivan älyttöntä. Mä en edes tiedä, että mikä on se pääovi siellä. Sitten me pyörittiin siinä poliisiaseman parkkipaikalla ja mä katsoin, että katulta tulee sitten joku vastaan. Mä olettin, että kyseessä on sitten työvuoroa päättävä poliisi. Ja mä kysyin häneltä, että hei kuule, että meitä ohjattiin tänne poliisiasemalle, että mistä me päästään sisään. Ja sitten mä kerroin nopeasti, että mulla on tämä ihmiskaupan uhri tässä. Ja meitä ohjattiin sitten 112 kautta tulemaan tänne, että miten me toimitaan. Ja hauska oli se, että kyseinen henkilö oli työvuoro päättävä poliisi. Hän soitti sitten poliisiasemalle ja hän tiesi tuosta kyseisestä tapauksesta, mitä sitten meillä oli menossa. Ja hän pyysi meitä odottamaan. Sitten aamulla 7 maissa, mitä me siellä parkkipaikalla odotettiin, niin mä mietin, että se oli kyllä aika, oliko se puoli tuntia, mutta kuten tiedetään, odottavan aikaan pitkä. Ja sitten meistä tuntui, että tämä on nyt liian pitkä, niin mä ajattelin, että kello on 7. Tuntuu tosi oudolta herättää aamulla ihmisiä, mutta mä ajattelin, että tämä on niin erikoinen tilanne, että annetaan vaan olla, että soitin siihen ihmiskaupan uhrin järjestelmän, tämä auttamisjärjestelmän, niin sieltä oltiin pihalla, koska vuoro oli vaihtunut, ei osattu auttaa. Ja sitten mä ajattelin, että mitä mä teen, niin mulla oli vielä tietossa kyseisen järjestelmän, auttamisjärjestelmän ton ylemmän tahon, eli joku esimies, siellä oli sen puhelinnumero. Mä ajattelin, että tämä on niin erikoinen tilanne, että kyllä mä aamulla 7 voin jo soittaa ja pahoitella tilannetta. Ja se oli tosi hyvä, koska hän vastasi puhelimen ja hän auttoi sit mua siinä kohtaa, että ne alkoivat järjestämään sitten hänelle majoitusta. No siinä aikana, kun mä soitin, niin sitten poliisi koputti mun auton oven. Siellä oli ihan älyttömästi autoja. Mä en tiedä, mistä hän löysi meitä, mutta ehkä se oli siitä syystä, että meillä oli aina auto, joka oli käynnissä. Ja sitten poliisi ohjasi meidät sisään, eli siihen poliisitaloon. Ja ne alkoivat sitten tämän ihmiskauppajärjestelmä ja sitten poliisi, ne molemmat alkavat etsimään sitten turvapaikka. Tämä kesti älyttömän pitkän meille ja sitten mä olin jo siinä valmiina, että okei, että mä otan sitten kyseisen henkilön
vaikka meille. Aloin jo järjestämään sitä kautta, että miten kautta mä saisin, että otetaan yöksi meille, tai aamuksi tai viikonloppuksi, että niin kauan kuin saatan järjestetty. Mutta sitten poliisi sanoi, että ei, että odottaa, että hän nyt se vähän kestää, että kunnes kaikki viranomaiset sitten tekee sen oman työn, että varmaan siellä on joku protokolla. Ja sitten selvitettiin kokonaista tilannetta, että mikä siellä on. Ja sitten siinä me vielä selvitettiin, että mikä tämä on tämmöinen tilanne, että kun ihminen tavallaan lähti siitä perheestä, että mikä on se, niin poliisi sanoi sitten, että rauhoitti meitä ja sanoi, että on vapaa tahto lähteä, että ei ole pakko olla jossain, mihin ei kuulu, että ihmisellä on se vapaa tahto lähteä. Ja no siinä aika, kun me itse asiassa oltiin siinä poliisitalolla, niin keskusteltiin tytön kanssa ja mä vähän koko ajan kyselin kysymyksiä, tyhmiä kysymyksiä, koska mä olin vielä epävarma, että kenet mä pelastin, mitä mä pelastin. Ja sitten kävi itse asiassa ilmi, miten hän oli löytänyt minut. Eli hän oli alkanut, kun hän huomasi, että hän ei tule saamaan rahaa, hän oli alkanut sitten etsimään oman maan kansalaisia, jotka asuivat Suomessa. Ja hän oli sitten saanut yhteyden mun työntekijän, joka sitten ohjasi minun ja sanoi, että Monikka kyllä auttaa, ole hänen yhteydessä, että kerro se tilanne. Eli tavallaan hän töi luottamuksen. Mun työntekijä löi luottamuksen sen uhrin ja sitten mun välillä, että hän luotti minuun. Kerroin, miten se alkoi. Ja sitten aamulla, kun me oltiin siinä poliisiasemalla, sitten mä myöskään kysyin häneltä, että tietääkö sun perhe, mitä perhe tietää. Ja sitten kävi ilmi, että hän ei ollut kertonut kenelläkään oikeastaan tästä tilanteesta, missä hän oli. Ja sitten mulla hoksasin yhtäkkiä, että hei, että kun hänen pyölin ei ollut mitään nettiyhteyttä, ei mitään, niin siinä kun ototettiin, mä sanoin, että kuulet, nyt on pakko kertoa sun perheelle. Eli sulla on pakko kertoa, missä tilanteessa sä oot ollut, ja sun perheen täytyy tietää, mikä on tavallaan se tilanne siellä. Ja sitten mä jain omasta puhelimesta wifin hänelle nettiyhteyden ja sitä kautta hän sai sitten yhteyden tavalla siihen oman perheeseen. Ja sitten hän myöskään sai yhteyden siihen mun työntekijään ja nekin olivat jännityksessä siinä aamu 7, että nyt hän on pelastettu, hän on turvassa, istutaan poliisiasemalla. Ja sitten siellä myöhemmin, kun perhe oli siinä toisella puolella, ne kiittivät kaikesta siitä avusta ja tietysti olivat onnellisia, että tämmöinen tilanne sitten loppujen lopuksi ratkesi hyvin. Siinä he sitten keskustelivat ja mä olin lopuksi onnellinen, että joku tietää, että ei ole näitä, mitä me luetaan lehtistä tai katsotaan elokuvista, että mikä sai muut miettimään, että tämä on todellinen, että ihminen pelkäsi sitä, kun hänellä ei ole passia, kun hänellä ei ole rahaa. Että se on todellinen pelko näille uhreille. He voisivat vapaasti mennä, mutta kun he ovat näissä asioissa kiinni. Ja silloin, kun mä sanoin hänellekin, että hei kuule, ei tarvi pelkää, ei tarvi miettiä näitä asioita, että kyllä me saadaan passi uusiksi, me saadaan rahaa aina voidaan tienata, ja ei mitään hätää, että kyllä me tässä pärjätään. Kyllä me mietitään jotain ja keksitään yhdessä jotain. Ja sitten siinä sitten vähän pari tuntia odotettu, oliko se 10 maissa, kun sitten me saatiin, tavallaan me päätettiin poliisitalolta, että hei, että nyt on sen verran mennyt että me mennään syömään. Ja tavallaan poliisi sanoi, että meille soitetaan. Ja sitten mä sanoin, että okei, että näköjään me voidaan mennä. Tämäkin oli hauska, että tavallaan mä joutuin sitten viemään tämän kyseisen tytön turvataloon. Poliisi ei myöskään siinä vaiheessa koskenut kyseisen tytön. Ja sitten taustalla järjestettiin sitä turvataloa, että mihin mennä, koska se on joulun aika ja varmaan se oli aika täynnä, koska paikkoja ei löytynyt.
Ja mä jo aloin sille miettimään, että meidän asiakkaissakin on mahdollisesti semmoista kohdetta, johon voitaisiin sitten laittaa, jos ei muuta saa, niin sitten se viimeinen tilanne on se, että hän tulee meille. Ja aloin järjestämään, että miten me tavallaan hoitetaan, koska mullakin oli menoja, ja sitten mä soitin mun toiselle työntekijälle, että hei kuule, että voitanko me jakaa tavalla sitä, että jos ei nyt saata semmoista yösiä hänelle, että voidaanko jakaa tavalla, että kenen luona hän on milloinkin. Ja sitten lopuksi sitten mä ajattelin, että okei, että on aamu, että mennään kahvilla. Ja en uskaltanut sitten jäädä tähän samalla alueelle, koska hänen perheet, mitä edelleen kauhukuvat olivat päässä, että jos se perhe on hänet löytänyt ja jos se alkaa metsästämään ja kaikki tämmöistä, että mä en uskalta mihin paikallisen kauppakeskukseen tai tämmöisen mennä, että me mennään sitten ihan toiselle paikkakunnalle. Että ainakin siellä mä uskallan sitten hänen kanssa olla, että ei tule semmoista tavalla ikään kuin takaisin kauppausta. Eli tämä oli mun päässä, että nyt tullaan kauppaamaan hänet takaisin ja kaikkea tämmöistä. No, sitten me oltiin matkalla, niin turvakotista soitettiin ja annettiin osoitteet, millaisen turvakotin mä sitten kyseisen tytön vien. Ja siinä sitten lopuksi me saatiin turvapaikkaa naisten turvakotista kyseisellä henkilöllä ja hän sai sitten vietetty joulun tavalla siinä kohtaa. Mutta tämä oli jännä, koska hänen päällimmäinen asia oli raha, niin hän meni sitten jouluksi jotain kautta tekemään töitä, pimeästi tietysti, että joku oli sitten, hän oli löytänyt jouluksi töitä, ja sitten mä sanoinkin, että järjestelin vähän sen niitä asioita, että oli vähän pelko, että hän ei nyt hyppäisi sitten, kun hänelle ei ollut selitetty vielä tätä systeemiä Suomessa, että miten voi tehdä, missä voi tehdä. Ja sitten joulun alla mulla oli vähän pelko, että ei hän nyt mene sitten seuraavaan, tavallaan hyppä siihen seuraavaan, että ei ole seuraavassa kohteessa sitten uhrina. Mä tein selväksi tytölle, että mitä ikinä tulee, että mä autan, ja itse asiassa meillä oli sovittukin, että hän tulee mulle tammikuussa töihin, että mä annan hänelle töitä, kyllä me keksitään sitten töitä. Ja mulla täytyy itse asiassa mainitsia semmoisesta asiasta, että jos me kuvitellaan, että naisten turvakoti on tämmöinen rähjäinen, ylipuukattu, monta ihmistä samassa huoneessa, niin sitä ei itse asiassa tarvitse pelkää. Mä olin yllättynyt, mun ensimmäinen kokemus, mä olen ensimmäistä kertaa käynyt sitten naisten turvakotissa, kun mä vein kyseistä tyttöä sit siihen turvakotiin, ja tämä oli tosi mieluisa positiivinen yllätys, että näistä ihmisistä, jotka sinne päättyi, eli heistä pidetään hyvää huolta, se on tosi siisti, ja heillä on sitten omat huoneet käytössä. Että ei kannata miettiä, että jos joku miettii, joka törmännyt tähän videoon, että tarvitsisi tämmöistä apua sitten, niin ihan rohkeasti kannattaa olla yhteydessä ja mennä sinne, että ei tarvitse semmoista pelkää. Mutta palataan nyt siihen mun storyin. Oli joulu, niin kyseinen henkilö sitten, mä pidin koko ajan yhteyttä tyttön ja siinä joulun aikana ja varmistin, että hänellä on kaikki hyvin. Hän päätyi sitten, sai töitä ja oli sitten tienamassa rahaa, kun hänellä ei ollut mitään. Sitten toinen asia, mikä oli, että hän oppi kulkemaan vasta täällä Suomessa, vaikka hän oli siihen mennessä asunut, oliko 5 kuukautta, mitä oli asunut Suomessa, niin hän ei osannut sitten kulkea täällä Suomessa ja joulun aikana oppi tämänkin. Mielenkiintoista oli myöskään se, että perhe tavallaan löysi hänet. Ja perhe, mikä minut yllätti, oli se, että perhe löysi myös sen henkilön, joka sitten ohjasi hänet minun, eli mun työntekijän. Ja niin kuten mä vähän arvelin, ja mä varoitin tyttöäkin, niin perhe yritti houkutella kyseistä tyttöä sitten takaisin.
Eli olen kuullut viestit, mitä mulle lähetettiin, että tule takaisin, eli alettiin käyttämään semmoista manipulaatiota sitten henkilölle, että tule takaisin, lapset ikävöivät sinua, me ikävöitä, me maksetaan. Sitten luvattiin, että lapsille tavallaan ne rahat, mitä työntekijältä jäi tienamatta, että ne rahat myös maksetaan kyseiselle henkilölle jälkikäteen. Ja koska kysymys loppupeleissä ei ollut isoista summista, niin sitten mä sanoin, että älä usko. Siinä kohtaa vielä sitten mä sanoin, että että jos he haluavat maksaa, he tulevat tekemään sen pankkitilin kautta. Ja sitten sieltä tuli just useita viestejä ja ääniviestejä, mitä sitten tyttö välitti mulle. Ja mä ohjeistin, että hän tulee tienaamaan Suomessa ne rahat takaisin, annetaan olla. Ja sitten, että kyllä tavalla me saatan. Ja silloin vielä itse asiassa mä olin siinä uskossa, että Suomen oikeusvaltio kyllä sitten pystyi saamaan ne rahat takaisin. Mutta loppupeleissä ne rahat jäivät saamatta. Mä uskon, että tyttö sitten pystyi ne tienaamaan takaisin. Huomattavasti myöhemmin mulle myös selvisi, että tämän tytön pelastaminen oli sen tytön oma asia. Koska meillä on poliittisia sopimuksia, tai tämmöisiä, voiko sanoa poliittisia sopimuksia erilaisten valtioiden kanssa, että heidän työntekijät tavalla ovat heidän omaisuutta. Ja siksi silloin kun tämä tapahtui, poliisi ei mennyt kyseisen asuntoon, koska he pystyvät tunnistamaan sen, kuka siellä asui siinä osoitteessa. Sen takia he eivät koskeneet siihen tyttöön, eli he eivät mennyt seuraavana aamulla hakemaan hänet siitä sovittusta paikasta, koska hän oli sitten toisen maan ikään kuin omaisuutta, eli hän oli sen työntekijänä tullut tänne Suomen. Ja siitä syystä myös ei pystytty tutkimaan kyseistä työsuhdetta, eli mä en tiedä, että mitä siellä kulisseissa tapahtui, kaikkea tietoja mä en saanut, mutta mä tiedän ainakin sen, että vaikka sitä asianajaja aloitti tutkimaan kyseistä tapausta, se jäi kesken johtuen siitä, että kyseessä oli toisen maan viranomainen, johon sitten ei voinut koskea. Lopputulos on se, että kyseinen henkilö sai töitä, eli hän oli meillä, mutta koska hän ei osannut kulkea Suomessa ja hän oli tottunut olemaan perheessä, jolloin hän teki sitä, mitä hänelle sanottiin. Hän koki, että kaupungilla paikasta toiseen siirtyminen oli hänelle haastava, niin hän vaihtoi sitten työpaikan, hän sai sitten toisen perheeseen töitä. Ja itse asiassa tarkistin tässä pari päivää sitten, että mitä hänelle kuuluu, koska mä oon aina ollut hänen yhteydessä, auttanut sitten hänen viisumin asioissa ja sitten antanut neuvoa, että miten hän tietyissä tilanteissa pitäisi käyttäytyä, koska ihmiskaupan uhrin tilanne meillä Suomessa on vähän helpompaa, mikä on mun mielestä erinomainen. Eli hän saa helpommin viisumin, mutta hän on edelleen saanut viisumin sitten työnteon perusteella. Ja tarkastin just häneltä, että hän on siinä samassa perheessä. Olen sitten neuvonut, että miten siinä perheessäkin, kun tuli pieniä tämmöinen erimielisyyksiä, sitten hän neuvoin hänet siitä, että miten pitäisi tavallaan käyttäytyä. Ja hän voi erinomaisesti kyseisessä perheessä, hänellä on hyvät oltavat ja olen varmistanut, että hänellä on kaikki hyvin, eli mä oon tosi onnellinen siitä. Mutta tämä oli mun story siitä, että miten mä pelastin ihmiskaupan uhrin. Ja sitten aika moni on sanonut, että hei Monika, että sun pitää tavallaan kertoa tämä story, vaikka mä oon ehkä sanottanut, että tämä on ollut asia, mikä järkytti mua eniten, koska tämä järkytys
tapahtui vasta seuraavalla päivällä, että apua, että mitä mä tein, että teikö mä oikein, teikö mä väärin. Ja sitten, että tavallaan se järkytys tästä, koska se oli vähän kuin, koko story oli vähän kuin jostain elokuvista. eli miten se alkoi ja yöllä miten se pelastaminen tapahtui. Tämä oli vähän kuin elokuvista, niin se oli, ja sitten tämä, että miten ihan oikeasti tämä pelastaminen on ihmisen oma asia, eikä se käytännössä kukaan voi auttaa, niin se vähän ehkä mua yllätti ja järkytti, että miten niin, että minä yksittäinen henkilö voin mennä pelastamaan, mutta poliisi ei auta mua siinä. Mutta nyt mä ymmärrän, kun mä sain sitten myöhemmin, huomattavasti myöhemmin, kun mä menin tutkimaan tätä ja kyselin niin ja sain vastauksia, niin se aukeni mulle, että miksi se oli sitten tavallaan ikään kuin mun tehtävä tässä tilanteessa, mutta ehkä tämä, mikä on paras, että me HR-alan ihmiset oppisimme tunnistamaan näitä tilanteita, lukemaan ehkä vähän tarkemmin näitä, minkälaisia hakemuksia meille tulee, ja sitten jos jäätän keskustelemaan, ehkä esittämään lisäkysymyksiä, niin siitä kautta sitten selviää nämä tilanteet. Tämä oli mun tarina, opettavainen semmoinen, ehkä jopa järkyttäväkin, mutta ei se rohkeus mihinkään häviä tämän myötä, että nyt mä oon päässyt tavallaan tästä järkytyksestä yli ja on valmis siitä kertomaan enemmän. Eli tämmönen storytime tällä kertaa. Katsotaan, mitä mä keksin sitten seuraavaksi kerraksi. Ja tämän ansiosta mä oon löytänyt, itse asiassa mä haluan semmoisen asian sanoa, että mä oon löytänyt sitten tämmöisen hyväntekeväisyyskohteen myöskään meille. Eli mä haluan tukea näiden naisten turvakotia, koska nyt kun mä oon päässyt tutustumaan siihen ja mä näen, mitä ihan oikeasti tehdään, että ollaan huolissa näistä lapsista ja ostetaan heille nämä unilelut, että mä oon löytänyt myöskään semmoisen, että mitä mä haluan sitten yrityksen kautta tukea turvakotia, jotta nämä naiset, lapset saisivat sitten sen tarvittavan avun. Ja mä tiedän, että heistä pidetään hyvää huolta. Eli kaikkea hyvää sulle. Kiitos kun kuuntelit. Jätä kommentti kommenttikenttään ja me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!